Hei, tässä on Noora ja Lähikirjastoyhdistyksen kirjavinkki. Ja tällä kertaa mä vinkkaan tämmöisen tositarinan, hyvän kirjan. Tämän kirja on Tarja Halonen, erään aktivistin tarina, ja tämän on kirjoittanut Katri Merikallio. Mehän aikoinaan äänestettiin Tarja presidentiksi, mutta Tarja oli tehnyt sitä ennen jo paljon työtä suomalaisten hyväksi. Ja Tarja oli työläiskodin tyttö ja sen verran köyhästä kodista, että kun hän meni opiskelemaan, niin hän joutui kaikki opintorahat, vuokrat, kaikki tekemään töinä iltaisin ja kesäisin, että hän pystyi opiskelemaan lakia. Hänestä tuli lakinainen. Tarja on 4 vuotta mua vanhempi, ja kun minä menin yliopistoon työläiskodista, niin ensimmäisen lainan isä ja äiti takas, mutta seuraavan lainan takas valtio. Ja tämä on suurelta osalta Tarjan ansio. Tarja oli SYLin, eli ylioppilaskuntien liiton, sosiaalisihteeri, ja hän ajoi toki ylioppilaskunnan edustajana ajoi sitä asiaa ja kävi ihan kansanedustajien puheilla ajamassa tätä asiaa. Ja kun minä tosiaan aloitin 2. vuoden, niin valtio takasi mun lainani. Ja kaikki ne etuudet, mitä niin kuin opiskelijat esimerkiksi siihen aikaan saivat, niin ne oli tämän sosiaalisihteerin ja niin kuin siis kansalaisjärjestön aikaansaamaa. Ja tosi paljon hyvät asiat on tapahtunut sen takia, että on jotkut aktiiviset ihmiset tehneet sen eteen töitä. Ja Tarja, tästä kerrotaankin Tarjan lapsuudesta, että kun Tarja ja hänen siskonsa Helena valittivat jostakin, että joku asia on väärin ja huonosti, niin äiti totesi vaan, että no ehkä sitten pitää tehdä työtä sen eteen, että asiat muuttuvat paremmiksi. Ja tämän lauseen Tarja sisäisti syvästi, sanotaan tässä. Ja toinen asia, mikä sieltä kotoa tuli, oli se, että kun tytöt jotakin itselleen halusivat, että minä, tai kertovat, että saavat saaneet aikaa minä, niin äiti sanoi, että älä sano, että minä, sano, että me. Meille yhdessä. Ja tämä on toinen asia, minkä tärkeän asian Tarja oppi kotonaan. Me yhdessä teemme töitä kansalaisten eteen. Ja Tarja tosiaan oli monessa kansalaisjärjestössä töissä, tai teki töitä niiden eteen. Romanien jopa esimerkiksi tämä ohjelma, mitä me radiosta kuullaan, Romano Mirits, niin se oli aika paljon sen työn aikaansaannos, mitä Tarja teki romaniasian puolesta. Samoin hän teki rauhan puolesta töitä sekä ennen presidentiksi tuloaan että myös sit presidenttinä. Hän teki ammattiyhdistysliikkeessä töitä, hän teki Työväen näyttämöiden liitossa, Työväen urheiluliitossa. Hän teki tosi paljon tämän töitä. Ja tämä on hirveän mielenkiintoisesti kerrottu näistä ihan Tarjan omin sanoin ja sitten Tarjan aikalaisten ja hänen kanssaan yhteistyötä tekevien. Aika paljonhan Tarjaa arvosteltiin silloin, kun hän oli presidentti, niin kaikki ulkopuolisiin asioihin, että silloin nyt vääränlainen hattu ja vääränlainen laukku ja kaikkea, kun hän ei samaistunut siihen joukkoon, mihin hän nyt sitten oli presidentiksi valittuaan tullut vähän tämmöiseen parempaan väkeen. Mutta hän teki tosiaan niin kuin tätä työtä, tosissaan tätä työtä ja uskoi siihen, mitä hän teki. Ja teki sitä myös reippaasti kyselemättä toisilta, että mitä pitäisi tehdä. Että hän itse pohti aina, mikä on oikein ja punnitsi. Toki hänellä oli ystäviä ja tukijoita, joiden kanssa asioita tietysti puitiin. Ja siitä asiasta tässä kirjassa jotkut tai useatkin ihmiset kertoo Tarjan tavasta toimia. Hän saattoi toimia silloin, kun hän meni presidentin linnaan, niin hän teki
aika monista asioista, mitä oli totuttu tekemään ikään kuin kuninkaallisille. Siellä luovuttiin samppanjapäivällisistä ja kaikista semmoisista herrasväen kommervenkeistä. Ja yksi asia, mikä sitten tietysti hänen keittiöhenkilökuntaansa närkästytti, oli se, että he olivat siellä, keittiöhenkilökunta oli sitä mieltä, että presidentin linnassa juodaan presidenttikahvia. Ja Tarja sanoi, että ei, nyt juodaan reilun kaupan kahvia. Ja sitä juotiin myös. Että Tarja piti päänsä silloin, kun hän katsoi, että asia oli näin. Ja sitten hänestä kerrotaan näin, että hän, tämä kansalaisjärjestöissä just nämä ihmiset, jotka että olivat tehneet hänen kanssaan töitä, niin hän kertovat, että hän antoi avoimen tukensa ja kannatuksensa oikeudenmukaisuuden, rauhan ja tasa-arvon edistäjille ja rasismin vastustajille. Hän aktiivisesti viestitti myös järjestöjen suuntaan, että tämä on tosi tärkeää, mitä nyt nostatte esille. Tai oletteko huomanneet tuota epäkohtaa? Kun Halonen nousi eritoten kansalaisyhteiskunnasta, oli myös hänen perustansa yhteiskunnassa paljon laveampi kuin niiden, jotka ovat nousseet selkeämmin puoluejärjestelmässä. Sitä kautta puoluejärjestelmässä siellä yleensä tuetaan kavereita ja se on niin kuin semmoista toisenlaista kuin tässä. Ja sen takia varmaan Tarjasta tuli sit niin hyvä kansan puolesta puhuva presidentti. Mutta se, mitä hän sitten lopuksi sanoo, niin juuri tämä ristiriita, mikä siinä oli, niin kuin sen, mistä hän oli lähtösi, minne hän kaipasi, missä hän tunsi oleva kotonaan. Et heti kun hän lopetti presidentin hommat, niin hän pani lippalaki päänsä ja kumisaappaat jalkaan ja meni sinne tuttuun kauppaan tekemään tavallisen ihmisen ostoksia. Ja siitä hän sanoo sitten, että näin tässä lopussa, kirjan loppupuolella, että kasvoin työväenluokassa, mutta enää en siihen klassisessa mielessä kuulu. Se on rehellistä sanoa. En oikein ole kiinnittynyt siihenkään ryhmään, missä sosiologit sanovat, että pitäisi olla. Siitä jää sellaiseksi nomadiksi ja se on pikkusen yksinäistä. Et näin se varmaan on ihmiselle, joka on tehnyt paljon työtä ja sitä työtä arvostetaan. Ja sitten hän tavallaan niinku, aika paljon on sit toisenlaisten ihmisten kanssa tekemisistä, mutta hän on koko ajan rehellisesti ajanut tavallisten ihmisten, työläisten asiaa. Ja se tässä kirjassa, ja tämä on hyvin hienosti kirjoitettu, tätä on hauska lukea, tätä voi lukea ihan niin kuin viihdekirjaa, että suosittelen lämpimästi.